No niin, eli meillä on tällä Rune 2 menossa äsken, niin nauhoittanut. Nyt mä nauhoittaa, me ollaan tehty tässä viikinkiä. Ja tota noin niin... Naistakin voisi pelata. Aika tumma ihosen saa. Partaa ei saa naiselle, mutta muuten voi tehdä tämmösen viikinkihahmon, jolla on melkoiset tatuoinnit. Kokeillaan sitä tää yksin peliä, niin... Otetaan normaali, koska... Miksi ei? Mutta tästähän on sanottu Runesta, että on aika skyrimäinen peli. Children of the North, the tales of Ragnar Jarlsson, a fierce warrior who restored to avenge his father and stop Loki from ending the world. Peace reigned for decades, but the trickster broke free from the shackles that restrained him and brought chaos to the Nine Realms. And now, the end of the world is upon us. Ragnarok. Midgard is torn by war, storms, and the wrath of fierce beasts. It was foretold Ragnarok would end with Loki's death. Nothing has happened as foretold. Loki has sealed himself on the Vigrid plain to avoid his fate. Awaken, warrior. Rise up from the underworld and return to the mortal realm. Do what the gods cannot. End Ragnarok. Let nothing stand in your way. Ragnarok pitää päättää. Hieno homma. No niin. Welcome, mortal, to a land more dead than alive. I am Heimdall, Watcher of the Gods, and Guardian of the Bifrost. Your senses do not deceive you. You live again. You won't get a damn thing from me, thief. Oho. Ihan tappelu menossa. Siinä on tappelu menossa, ei kun muuta kuin menoks vaan. Dark leather armor. Tulista tää taistelu. En tiedä mikä skilli toi on. Thanks for your assist, stranger. So, Vivica sent you, huh? Figures. She always sends me the charity cases. Just look at your setup. Let's get you some protection, shall we? As I'm sure you already know, most weapons and armor can only be crafted at an anvil. That bandit dropped some materials, aye? Try crafting a leather harness. Joo, mulla on yksi sellainen jo. No okei, tää täytyy silti. Vaikka tollaista mieluummin. No tää näyttää jo vähän paremmalta panssarilta. Yks
skillipiste. Okei. Say, warrior, this isn't half bad. Better than running around naked, right? Joo. Here, take these materials. Might come in handy for crafting more protection. This is a Draugr eat Draugr world, so you have to claim territory when you can. Go ahead and rebuild that longhouse for the safe haven. In times like these, you never know what might come looking for you. Tää on vähän niinku Diablo Dark Souls -mainen. Rakennetaan itselle tukikohtaa, edetään ja... Näköjään näitä kirveitä löytyy nyt joka paikasta sitten. Okei, okay, tää on respauspiste. Tähän voi niinku... Good work, warrior. You have what you need from me. If you ever want to do some more smithing, you know where to find me. Okei, tää aika nopeasti rakensi itselleen niinku... Itselleen tämmösen savupirti. Valitettavasti ei voi... Joo, vähän voi säätää tätä näin etäisyyttä tähän. Jaha. Okei, se korjaa kaikki. Täällä on ihan hyvää tavaraa täällä kylässä. I'm Thompson. No. Thompson. I'll never give my real name. I've been up all night. I'm not going to be able to focus on what you're asking me until I've had some hair of the dog. Go fetch me some mead. Jaha. Okei, okay. Tää tota noin niinku tarvii. Tää tarvii kiljua. Tässä mead on periaatteessa simaa, mutta niinku se on vähän niinku muinaista simaa, eli niinku tehty avoimessa astiassa ja muuta tällaista kivaa. Viveka on mennyt johonkin. Komea lautta. Joo. Mä siellä spawnas joku tonne tonne talolle. Okei. Okay. Nyt sitten jutellaan. Jaha, mistähän sitä simaa oikein löytäis? Pystyisikö sitä itse craftaamaan? Ei ainakaan täällä. Täytyy kattoo jos... Aha, tässä on lautta millä pääsis... ...johonkin päin. Ah!
Tässä pitäisi olla RTX päällä, mut en nyt oikeesti osaa sanoa. Mielenkiintoinen. Oho, sehän oli kova tyyppi se tappu. Tää on ihan hyvä tää Greatswordi, mut mä en pysty blokkaamaan sillä oikein kunnolla. Kokeillaan ihan oikeesti niinku... Joo, hyväksi koettua asejärjestelmää. Joidenkin leiripaikka. Toi pokkaaminen ehkä oppia. Jousi ampuja ensiksi häiriköimästä pois. No niin, pääpoikki. Tätä parantamaan mitenkään. Näköjään sitä pystyy jotenkin. Kesken taisto. En nyt sentään juomaan pulleja, kun peli on pausetuksella niinku Skyrimissä, mutta näköjään pystyy jotain pistämään vähän haavaa sidettä niinku päälle. Ohi. Oho. Oliko staminat lopussa? Ei pala... Ei kaikkia noita noin niinku osumapisteitä eteenpäin ei pysty näköjään dodgettamaan niinku sivulle pysty. No. Mikäs tää on epätoivoisen pelityyli? Vaan niinku helttipotioinen tai jotain muuta parantavaa. Vaikka ei ois stakkeroitunut, niin näköjään tää antaa silti tosiaan niinku... Dodgettaa karkuun, jos on ilmeisesti staminaa. No, epätoivoisen pelityyli.
eräänlainen välipomo täällä. Raivoo toi punainen. Mä voisin ihan hyvin sitä kahden käden miekkaa käyttää, jos mä vaan dodgetaan ympärinsä enkä käytä tuota. Toi niinku kilpi, niin se vähentää näköjään vaurioa, mut se ei niinku poista sitä täysin. Ja sekin pitäis blokata siis. Vihreät saappaat. Joo. Ihan jees. Niin tää oli vähän ehkä harvinaisempi. Tän nyt enemmän kriittistä lisää niinku. Toki saa yhden pisteen näköjään sijoittaa tonne. Nyt löytyy niinku sitä simaa. Mistään kotosin taas. Okei, sitten tulee lisää terveyttä mukaan jostain syystä. Täällä oli kyllä aika tuhnu toi niinku vahinko. Tosta kilvestä tulee jostain syystä lisää liikkumista. Vieräis tolle nyt toi siman. Ryöväri oli vienyt simat. A toast! To long ships, the god's favor, ale and fine weather. The good life, however you define it. Now. What is it you seek, warrior? And why ask me? How can I keep you from merely existing? You seek advice from the Hunters Guild. I can only tell you how I live. Mead, ale, mushrooms, herbs, animal pleasure, hunting, and a touch of madness are what compel me. But you want practical advice. Wolves themselves pose no threat, but if you encroach on their territory, they will attack. You can defend yourself by blocking their bites, then give them a good slash with your sword. Okay, eli tapas suusi. Okei, niin on täällä kohtuullisesti näköjään tilaa. Täällä on jotain ikäviä tyyppejä. Karvo.
Aika helposti lähti toi karhu kyllä. Tuo kaveri pisti. Halveri. Traveler, I beg thee. Hauska nähdi. My tale of woe. My brother is dead. He was ambushed by Draugr while collecting wood for our family. He tried his best to escape them, but in flight, he accidentally fell down a steep ravine, broke both his legs and arms on the rocks, and gashed his head open. No mukava. But that was not to be his end. Kova tyyppi. It was the wolves, attracted by the scent of blood, that ravaged him as he tried to crawl to safety. But they were mostly full already, and yet, he did not die from their savagery. No. The wild boars came to feast on what was left. Then the deer, then the birds and lizards. And yet, somehow, he still okay. lived. His faint moans of pain were loud enough to attract someone's attention. The scavengers scattered. By the gods, he thought, I am saved. But it was the Draugr he was escaping from in the first place. Anyway, traveler, like I said, my brother is almost definitely dead. But I fear the details of his untimely passing might have left his soul trapped in turmoil. Would thou find me some tainted blood? Then I might perform an ancient ritual to free his spirit from this realm. Uh-huh. No, I'm behind only. That was most gracious of you. But I no longer need the tainted blood for my brother's spirit ritual. Okay. Ei se tarvikaan sitä. As it turns out, it was not his ghost moaning that I heard. It was he. He was still alive after all. I took him to a local healer. Travel well, brave warrior. Täällä on kultainen pats. Lola. Täytyy sanoa. Niin tässä voi aika tuota rauhassa ilmeisesti tehdä noita tehtäviä. Mä nyt lähden ihan sattuman varaseen suuntaan vaikka pohjoiseen katsomaan, että miten se jos niinku poikettais pois tästä tekijän viitottamalta väylältä. Okei, siellä on jotain susihukkia. Ouch. Okei. No jättiläinen. Taistelupaikka. Täällä onkin varmaan joku kuosti tähän näin paikkaan sijoitettuna. En kyllä osaa sanoa, onko tässä nyt RTX:ää. Ray tracingia oikeesti käytetään. Susia on vielä näkynyt, mutta karhu ainakin näkyy. Tää on mukava ADHD tää peli. Juostaan ympärissä ja vedetään porukkaa dunkkuu. Nuolet näköjään täytyy kerätä yksi kerrallaan. Mulla on jousi, mutta 11 nuolta.
Mikä vielä osaa niitä tehdä? Vanhoja rauniot. Tuo on joku tommonen. Patsas. Sano, että toi hirvee. Hirveen hyvä on. Täällä on hirveen isoja. Aaaah, tossa on mun. Oma tosiaan niin kun kätköpaikka. Teleporttautua sitten. Mielenkiintoista maisemia. No niin, tosta ainakin saa jotain lisää. Lisää jotain crafting... Berserkkeen päälle. Mikä ettei? Tää niinku tuntuis vähän niinku Diablolta. Diablo, mutta niinku toimintapelimäinen niinku näkökulma ja... Yritetään antaa niinku vähän pelaajalle omaa ohjeita. Pelaaja vois niinku sitten niinku tehdä täällä vapaaseen tahtiin näitä juttuja. Do you have the ability of sight? I am praying here. What in Odin's green Midgard are you doing on my island? Never mind that. It's great to have you. I am Jarek Alfson, the last of the Sons of Alf. We are a proud lineage before our settlement was lost to the floods. Nevertheless, I am here and here is where I'll stay. Just me, this shrine, and my pigs. Say, speaking of my pigs, I need that axe there to butcher one of them. Can you grab it for me? I would, but as you can see, I am praying. Yes, that axe. Bring it to me if you don't mind. Silly old Jarek. That axe is quite shit. Here is my other one. Say, friend, you should have this. Looks like you need it more than I do. Ah. Okei, tarvii neljännen tason. Tää on kyllä ihan... Kuparinen 45 vahinkoa, niin aika hyvä. Täytyy vaan tasoja saada lisää. Joo, ei kyllä tää enemmän Diablo on kuin mitään Skyrimiä siis. Vaikka on niinku periaatteessa kai.
teoriassa niin vapaus tehdä näitä juttuja omaan tahtiin. Niin. Se vielä näkyy toi taso niinku rä. Ja minkä tasoisille tää on niinku suunniteltu, että noin. Terästä jo tulee. Näinkö helposti se rautakausi menee ohi? Kai sitten. No joo. Uraeteli, se on pistänyt automaattisesti näin päähän se. Seitsemän ja kolmonen ja... Okei, toi nyt meni päälle. Tämä ja kakkonen. Noi, emme tarvitse sitä. Mulla on väärä ase käytössä. No, villisika. Jaha, mikähän tää on? Tällä ei ollut mitään sanottavaa. Täällä on niinku näitten leirissä on villisikoja jostain syystä. Ah, warrior. You made it. Well, at least you're not dead yet. No. Welcome to our remnant. Nyt on herätetty henkiin. Though there are only a few of us, we still worship the free gods through monuments like the statue you see nearby, in hopes that it will grant them strength. So Heimdall seeks the thief that stole the Gjallarhorn. I shall make my inquiries. In the meantime, I would ask of you a favor in return. We could really use your assistance bolstering the settlement. Okay. First, we need access to a ritual hut. All metal is required to construct the rune forge within. Kaikki metalli. We had some, but it was recently stolen. Perhaps you can help. Uh-huh. I believe the thieves are still nearby. I should probably stay away from combat, but I would like to see Heimdall's new champion in action, so I will be accompanying you. Aha. I have marked the location on your map. Lead the way. Tuolla. Hello, awoken one. My name is Isulia. It is a pleasure to finally meet you. They call me the village elder. Though, I do not feel. Ei se näytäkään hirveän vanhalta. I do not feel close to death. I do, however, have plenty of experience with life. And what I choose to do with that experience, I draw upon my knowledge to offer wisdom and guidance to the remnants who live here. They come awoken one. Before we continue, might I ask of you a favor. Could you search around and pick me... Eli 10 tota noin niinku sieltä pitää kerätä, koska miksi ei tyhmiä fetch questeja on. Ah.
Okei, tässä voi olla näköjään yksi. Ilmeisesti yksi tehtävä kerrallaan. No, lähtikö se Vivekan mukaan? Okei, se pitää tavata tuolla, eli se teleporttautuu sinne. Tai jotain. Täytyy lisää. Eka ilmestyy. Oho, kostiili. Mikähän toi on? Ilmeisesti tätä pystyy kaverinkin kanssa pelaamaan. Oho. Tässä on itse asiassa aika hyvin niinku näkyy ton tilaton niinku vihollisen, että onko se valmis blokkaamaan vai ei. Käytettävyys on kohtuullisen hyvä. Did it drop the stolen all metal? Drauguri eli tota noin niinku oli tämmönen viikinkin epäkuolo. Indeed our all metal. Thank you, warrior. There's more of it to be found in this world, but it is extremely rare. Guard what you obtain, for it can be used to forge the most powerful weapons and armor in the land. Now, please, make use of this sacred metal and build our village a seer hut. That I may offer these grounds to Heimdall and use this place as a beacon to rally other survivors. Okay. Selkeä. Tarvin varmaan muuten puutakaan. Okei, se on korvautunut jollain. Ragnarökkin on paljon aseita ympäriinsä, kun on taisteltu ilmeisesti. Eli täytyy... Tämä ei ole Minecraft, tässä täytyy erikseen kerätä noi puutkin. Okei, aika nopeasti respaa noi viholliset näköjään paikalla. Oho. 11 tasoinen. Tää oli aika kova. Tää on rare, mutta vähän huono. Vahinko. Tämmönen fantasiakirves. Selkeesti. Okei, nyt tarvitaan sitä paljon puhuttua puuta, niin lisää. Tiedä kuinka ärsyttävää se loppujen lopuksi tulee olemaan tässä pelissä, että jos pitää niinku... kerätä näitä resursseja. Jos joka toiseen kylään pitää rakentaa jotain niinku jännää. Tuossa on kivikirveä. Ne on niin risut tänne näin, niin... Okei, nää on rautamaalamia tulee.
Shamanin majassa voi tietysti tehdä ruokaa, miksikäs ei. Finally, divine shelter and protection from Loki's prying eyes. I thank you again, warrior. Already word spreads of your deeds. The Revenants have taken to calling you the Wolf of Midgard. A fitting title, I feel. Journey now to the Divine Summit, an ancient place of worship to three powerful gods. Thor, Odin, and Hel. While you could venture by river, I recommend you take Skadi's Cavern as an alternative. Inside, I will instruct you on how to use the abilities that the god you choose to align yourself with might bestow upon you. There is no time to waste. Venture into the dungeon when you are ready. I will see you below. Okei, eli tosta pääsee luolastoon sitten. Sitten saa jotain. Okei, tää on... Tää oli aika voimakas ase. Isveksä. On parempi kuin noi. Fantasialuolasta. Shamani on jo päässyt tänne edelle. You are now inside Skadi's cavern, Wolf. This dungeon will offer fast passage to the Divine Summit. But more importantly, it will allow you to test your new abilities. Mm-hmm. If you apply the right skills and have trained in them properly, the Draugr should be easy to defeat. Show me how it's done. Tutorial jatkuu. Okei, jotain kivaa löytyy sentään. Katsotaas nyt. Okei, niin tällä... Eläinten tökkimiseen saisi jotain bonusta. Okei, tää on kans niinku kahden käden ase. Paikka. Tunni jäi jotain. Saisi olla vähän ehkä niinku... grafiikka niinku tarkempi, että tuossa on niinku pientä blurrausta niinku vähän turhaa itseasiassa. Jossain vaiheessa. Tästä toi kaveri hengiltäni. Oh.
Okei, nyt tuli vastapalloa. Tää alkaa olla ihan haastavaa. Okei, se oli oikeesti kovempi. Ei saanut väistettyä tosiaan. Ja mullahan ei oo tää peli niinku missään vaikealla asteella. Vaikeusaste on ihan maltillinen tällä hetkellä, että ei ole. Ei ole vedetty tappiin asti. Oli pisteitä jäänyt sijoittamatta ja peli ei huomauttanut siitä. Oho. Nyt vois ihan lopettaa olo. Noin. Aika nopeasti ton puolustuksen. Mä en tiedä mitä tapahtuu siihen pyöriin. Game saved. Miksi se rupee tallentamaan? Löi ohi. Täytyy päästä nopeemmin tohon käsiksi. No joo. Mä voisin ehkä vähän erilaisesta kontrolliskeemasta tyykätä. Mutta nyt ollaan aika kuolleita. Ouch. Okei. Tässä voi hajotakin noin niinku aseet. Mikäs meni rikki? Okei, panssari on mennyt. Mä kuolin muutaman kerran, niin... Ne oli ihan hauska tapella tuota vastaan kyllä. No joo, on toi ihan tarkoituskin olla vähän vaikeampi. Myrkyllistä. No mukava. Mukavat. Mukavat maisemat täällä. Tää on ilmeisesti jonkinlainen niinku
gauntletti, mikä olisi tarkoituskin niin mennä. Okei. Päällä voi niinku hakata muita. Draugurin päällä. Tästä ei pääse. Tavalliset tyypit ei oo hirveen kovia, mut noi nimetyt vastustajat on näyttäis olevan niinku ihan kohtuupäteviä. Varmaan tarvii panssari käyttää niin... Tää käyttää kylässä, että se... Kautta 10. Aa, niin tää on se granaatti. Ei vaan, tää tasosuunnittelu ei oo mitenkään ihmeellistä. Tää on 15, toi on 14, 4 ja... Tää on isompi panssari tästä. Ja että mitä sanoit? Kupari keihäs. Keihät on oikeesti ihan hyviä aseita, mutta... Voi mä... Myönnetään. Tuo oli ihan kova. Siis onhan tossa niinkun ulottuvuutta, että se voisi olla niinkun... Okei, pientä tasoppelua. Niin. Voisi olla ehkä niinku siinä vaiheessa, kun tulee tyyppi, jolla on tosiaan niinku... Hyppely on aika anteeksi antavaa tässä. Sitten kun tulee tyyppi, jolla on kilpi vastaan, niin se on kiva tökkiä kaukaa hengiltä. Pikkasen pitäis viikata näitä... grafiikko, ettei ne ois niinku blurrausta. Koska näköjään tässä näin niinku... Niin sanotusti pitää niinku... Ase konnektoida siihen kohteeseen, että... Etäisyys on ihan hyvä, jos voi lyödä niinku kauempaa. Inventaari on melkein täynnä. Okei, tota mä en tarvii. Tuo on vähän iso kans. Mitäs sitten, jos mä hajois kesken kaiken?
on mennyt rikki kans. Kannattaako tässä hirveesti pistää vaivaa tohon noin, että on varavarusteita mun. Okei, tää on selkeesti mun. Oho. Löytyy vaan. Täytyy vaan näköjään useamman kerran lyödä, mutta noita kaverit vois pistää nyt hengiltä. Oho, tuolla on joku aluehyökkäys. Oho. Ei suostu äsken lyömään jostain syystä. Okei, jos toi torjuu niitten mun tyyppi stakkeroituu, jos... Tai saattaa stakkeroitua, jos se torjuu oikeeseen aikaan. Joo, tää on juuri se, miksi. Koska tyypillä ei ole kilpeä, niin... Okei. Nyt olin tyhmä, menin liian eteen. Näkee eihän sun näköjään munasen ihan selkeesti. Kakkaa. Toi vois olla ihan ok vielä. Tästä mä tykkään. Mulla on tavallaan ihan ok tää. Kyllä mä yhden käden aasin. Oho! Niin okei, tää on se mikä tuli. Tähän onkin näyttäisi ihan todella hyvältä aseelta. Vähän pieni. Elitille ja Tere Airimuori. Tää oli rikki. Kraftaama on kyllä edelleenkin parempi. Tää on huonompi kuin toisiin. No joo, siis tässä on... Siniset on parempia kuin vihreät yleensä. Näin mä. Voi tehdä. Mä jäin oikeesti lukemaan noita tekstejä. Vikingin lyhyt miekka. Welcome to the Divine Summit. Here stand the statues of Thor, Odin and Hel. If you wish,
You can devote yourself to one of these gods and receive their blessings. Or you can remain a heathen and walk your own path. Okay, any boy. Remember, warrior, these gods are demanding. If you pledge yourself to one, you must be prepared to honor that decision. You may do so at any time. Thor, god of thunder. Okei, näet täällä on tämmönen ketjusalama. Okei. Eli se on niinku TPS ja tää on taas niinku Alfather, niin tää on enemmän niinku sosiaaliselle pelaajalle puffaa niinku muita. Mielestäni tässä pelissä noi pärjää ihan kohtalaisesti nää apumiehet ja naiset. Tää oli Thoria. Hel, Queen of the Dead. Assasiini. Jos haluaa niinku sniikkailla ympäriinsä. Odin, the Allfather. Thor on varmaan. Okei. Vasaralla tai meissillä, niin pitäisikö minun Draugoria lyödä? Ymmärrän. Oho. Divine chest. Grand Hammer of Wood. Ymmärrän. Okei, mä oon täällä. Pystyykö tästä teleporttautumaan tuon? Okei, eli se maksaakin vielä kaiken lisäksi jotain. Onko näitä teleporttausriimuja? Mun 2. Okei. Sitten tässä on niinku terveysriimua ja saa buffattua itseään. Now, Wolf. It seems another problem has arisen. Okei, tää antaa niinku pääjuonen tehtäviä. The bandit Lord Hakken has been seen nearby. Onkkuni. It is crucial that he and his men do not find our remnant village. Please head him off and dispose of his forces swiftly. Then return to me. We will not be safe until they are eliminated. Snilikki.